Eli siinä on ohjelman kuvake. Sitä klikkaamalla ohjelma aukeaa. Tosi nopea käynnistymään. Alussa on valittavissa vain käyttäjämuokkaus, info ja exitti. Infossa on ohjelman tiedot ja tietoa alkoholista ja siihen liittyvistä asioista. Ensimmäisenä valitaan käyttäjäeditointi ja informaatioteksti, mikä kertoo, että labeleitä klikkaamalla saa lisää tietoa. OK:lla pois. Annetaan nimi. Annetaan vaikka Max. Painoksi 78 kiloa. Ja Suomen oloihin valitaan tämä. Täältä on sitten lisää tietoa näistä, että aina kyseisiä labeleitä klikkaamalla lisää tietoa siitä asiasta. Seivillä aukeaa loputkin valikot. Täällä näkyy esiin tallennetut muutamat juomat, joita voi itse luoda lisää. Antamalla nimi sinne. Siinä on oletuksena kaikki nämä. Myös täällä toimii nämä labeli-infot. Seivillä uusi juoma tulee viimeiseksi. Voidaan myös näitä esiasetettuja ohjelmia muokata. Painetaan pitkään, päästään editointitilaan. Siitä light-versio. Nimi muuttuu suoraan. Siitä voidaan sitten vaan valita, mitä ollaan juomassa. Tänne sillä hetkellä tulee näkyville tänne. Voidaan myös poistaa. Valitaan joku toinen, jos klikattiin väärään. Jos juo useampi kerralla, voidaan klikkailla sinne menemään. Jos halutaan nähdä isompana tämä graafi, klikataan graafia, aukeaa isoksi. Uudestaan klikkaamalla menee takaisin pieniksi. Voidaan poistaa välistä juomia. Painetaan pitkään. Painetaan deleteä ja hyväksytään poistaminen. Häviää lopusta. Tai voidaan muokata vaikka tilavuutta, että montako senttilitraa juuaa. Tämä on tuplaviski. Painetaan saveä. Palaamisaika muuttuu saman tien. Voidaan vauhista muokata käyttäjääkin. Huomaat, että eihän me painakaan enää tuo vertaa, että ollaan paino tipahtanut 70. Seiviä. Huomataan, kuinka muuttuu saman tien tiedot täällä. Palaamisaika saman tien. Illan kesto kasvaa. Voidaan muokata sukupuolta. Muutokset tulee heti näkyville. Promillemäärä kasvaa saman tien. Voidaan vaihtaa nihtityyppiä. Tulee edelleen heti näkyville. Promille nousee vähän. Voin ottaa uusia iltoja. Halutaan lopettaa tämä kesken kaiken. Otetaan uusi ilta. Voidaan valita tänne näin. Uusia. Ja nyt meillä on tullut näkyville se aikaisempi ilta. Löytyy täältä. Voidaan klikata auki. Näkyy illan tiedot tuolla ylhäällä.
nähdään, että jos valitaan lisää, otetaan uusi ilta. Mennään katsomaan. Kaikki aikaisemmat tulee tänne. Näkyy listana, näkyy kaikki tiedot niistä illoista jo tuossa, ennen kuin valitaankaan. Voidaan tyhjentää. Otetaan kaikki illat poissa. Ei ole enää yhtään iltaa siellä. Myös nykyinen ilta häviää siihen. Voidaan myös poistaa yksittäisiä iltoja sieltä. Valitaan ilta. Poistetaan yksi ilta. Ja niin se hävisi sieltä keskeltä. Voidaan myös valita seuraava ilta tai edelleen ilta. Eli ohjelma toimii myös vaakatasossa. Kaikki mukautuu tuohon käännökseen. Graafi näkyy silloin vähän paremmin. Täällä näkyy juodut juomat. Alhaalla aika-asteikko. Sivussa näkyy promilleasteikko. Punainen viiva osoittaa tämänhetkisen ajan. Ja siinä näkyy promillen käyrä tällä hetkellä, miltä se näyttää. Mukautuu tietenkin sitä mukaan, kun juodaan lisää. Voidaan ottaa myös täällä unduuta. Ja näkyy myös kokonaisillan kesto.